Ollaankin tällainen aika komea pilvipoutainen viikonloppu saatu tähän vietettäväksi ja ulkoiltavaksi. Ja nyt sitten on ihan muutama aste pakkasta tässä ulkona parhaillaan. Ja tässä on muutamia sellaisia aamuja ollut, että ehkä jossain siellä 7-8 kieppeillä on ollut pakkasta aamulla. Et se on kyllä tosi kiva, että rupeaa nyt ne talvikelit tänne eteläiseen Suomeenkin pikkuhiljaa saapumaan. Ja nyt sitten tällä kertaa lähdetty vähän reissun päälle ja sellaisella ehkä vähän mennyt tietyllä tavalla meikäläisen elämässä 10 vuotta taaksepäin, kun tuli jonkun verran vietettyä tällaisia aika pienelläkin varustemäärällä kaikkia öitä. Ja tällä kertaa nyt sitten on jättänyt kaikki majoitteet sitten kotipuoleen ja ottanut pelkästään sitten yöpymiskamppeiksi pelkästään ton makuualustan ja makupussin. Ja otin kyllä ihan talvipussin mukaan, että se on sen verran luvannut pakkasten syökset. Täytyy toivoa, että sillä pärjää. Ja ideana olisi tosiaan käppäällä hiukan tästä tämän ikimetsän läpi ja mennä katsoa, mitä tuolle järvelle kuuluu. Et nyt kun tässä on vähän pakkasta ollut, että onko sinne jo jonkunnäköistä pientä jäätä johonkin reunoille muodostunut. Et kiva päästä katsomaan, että tuskin se siitä järven keskeltä nyt ainakaan on. Et siinä kyllä sen verran aallot pauhaa. Ainakin tuulisemmillä päivillä, että tuskin ihan hirvittävän herkästi lähtee näin pienillä pakkasilla vielä sitten jäätymään, mutta rannoista voi löytyä ja on muutenkin tällaisia hyviä talvisia fiiliksiä kyllä, että hiukan tällaisia ihan vähän näkyy maassa jo valkeaa, niin se kyllä tuo aina semmoista hyvää fiilistä ja täällähän tosiaan aurinko painuu mailleen varmaan siinä 4 kieppeillä, eli illat on pitkiä ja sitten olisikin tarkoitus vähän risukeittimen ääressä vääntää jonkunnäköistä soppaa ja istuskella rennosti vaan iltaa. Mutta nyt tosiaan käppäillään hiukan tätä katsomaan, minkä näköistä siinä järvenrannalla on. Ja sen jälkeen katsotaan, jos löydettäisiin joku kiva paikka yöpyä. Ja toivon mukaan myöskin sellainen paikka, missä olisi sitten jonkunnäköinen kuusi vieressä. Että jos oikein kovin yöllä rupeaa lunta satamaan, niin päästään sinne kuuseen alle piiloon, koska mä en tosiaan ottanut edes varalle mitään tarppia tai muuta. Et nyt mennään pelkästään sitten näillä. Ja kyllä mä uskon, että tulee tosi kiva reissu ja katsotaan, kummonen seikkailu tällä kertaa saadaan aikaiseksi. Ei hitto, tää on niinku ihan käsittämättömän upea. Ihan keskellä päivää, ihan peilityyni järvi. Ei hitse. Näitä ei kyllä ihan joka viikonloppu oo ja ainakaan tähän aikaan vuodesta. Ja tässä on tosi upeasti vähän lähtenyt jäätyynä järven rannat. Se on tosi ohut. Veikkaa, että ihan jos ottaisi semmoisen sormenpaksuisen kepi ja pudottaisi, menisi ihan saman tien läpi. Ja siinä on tosi tommosia hienoja kerroksia, on lunta ja jäätä ja sitten on vettä. Niin ai että, on kyllä hieno päästä ihailemaan tällaista. Ja täytyy sanoa, että mä ehkä vähän tulin nyt toisiin aatoksiin sen kanssa, että pitäisikö sittenkin leiri vaan vääntää tähän sitten järven rantaan. Mutta on mikä leiri, kun pistää makuualustan maahan ja nukkuu yö yli, mutta nyt sit on kyllä vähän sellainen fiilis, että ehkä kuitenkin voisi ihailla sit pikkuhiljaa, kun rupeaa ilta pimenemään ja tulee se kaunis sininen tunti ja sitä sitten ihailla tässä ja tossa tosi upeasti sataa ihan hiljalleen tuohon järven pintaan ja
ei kyllä paljon enempää voisi toivoa, että on kyllä taas lämmittää meikäläisen sydäntä aika paljon tällainen. Ja täytyy tosiaan vaan toivoa, että aamulla jaksaisi vielä olla kelit edes etäisesti samanlaiset. Ja on kyllä valtava upea. Nyt täytyy kyllä hetki tätä ihailla ja ihmetellä tässä. Ja voi että. Kyllä vaan alkoi reissu aika älyttömän hyvin. Kyllä mä nyt tässä tuli sellaiseen tulokseen, että en mä jää tähän järven rantaan. Ei sit kuitenkaan ikinä tiedä, mitä sieltä sit yö ja aamu tuo tullessaan. Niin on ehkä fiksumpaa mennä sit tonne metsän siimekseen nukkumaan. Et siellä sit, jos tosiaan pääsee tuuli oikein yltymään ja jos se rupeaa kunnolla sataa lunta, niin siellä on kyllä helpompi sitten löytää suoja, mitä tässä ihan järven rannassa. Ja tehdään sinne joku semmonen oma pikku pesäkolo ja mennään siihen johonkin kiven juureen nukkumaan ja katsotaan kuin meidän käy. Varmasti ihan hyvin. Mut on tää kyllä, niin kuin just sanoin, ihan älyttömän upeeta kyllä. Saa taas vaan hengittää ja nauttia tätä rauhaa. Aika hienoa. Mä taisin ehkä löytää ihan hyvän paikan. Tässä ei ihan hirvittävästi ainakaan näy, että olisi mitään ihan pikku oksia ja muita tippunut. Ja sit toi mun viereinen puu tossa. Mä yritin katsoa, että siinä lähinnä oli, tässä lähimmässä puussa, niin siinä lähinnä oli tollasia vähän tuoremman näköisiä eläviä oksia. Eli sieltä ainakaan toivon mukaan ei kauheasti pitäisi mitään alas tulla yöaikaa. Eikä tässä kyllä hirvittävästi pitäisi yöaikaa mitään myrskyykkää. Mutta. Mä vähän epäilen, että mä valkkaan nyt oikeastaan tämän leiripaikan lähinnä sen mukaan, että tässä on oikeasti vaan tasainen alusta nukkuu. Koska mulla on oikeastaan pelkästään toi solumuovialusta. Niin. Se ei ehkä ihan hirvittävästi kestä sitä, että jos siellä on joku nyrkinkokoinen kivi tai juuri alla, niin sen kyllä huomaa aamulla ja huomaa itse asiassa jo tunnin päästä sen jälkeen, kun menee nukkuun. Ja mä ainakin toivon, että tässä on hyvä paikka kroisailla sitten yön yli. Ja kyllä mä uskoisin, että se ihan vaan mukaan ainakin jaksaa noi isot oksat pitää tuo puussa vielä kiinni. Et ihan suoraan tohon mä en halua mennä, koska toi on sen verran kallioista toi seutu. Et mä vähän epäilen, että se rupeaa jossain vaiheessa vähän painaa lonkkia ja selkää. Mutta ainakin alustavasti mennään näillä. Ja nyt ei mitään muuta kuin sovitetaan itsemme tohon ja katsotaan, onko se hyvä paikka. Ja sen jälkeen saadaan hetken kuluttua pistää
sopparaaka-aineet tulille ja tehdään tulet risukeittimeen ja jäädään odottelemaan iltaa. Mun mielestä tää on ihan hyvä leiripaikka. Tultiin tosiaan vähän järvenrannasta sivuun ja sitä kautta nyt sit löydettiin paljon suojaisampi paikka. Ja tulet on tehty ja ehkä seuraavaksi tarttis soppaa rupea keittelemään. Ei mun mikään kauhean kova nälkä vielä oo, mut kyllä kuitenkin haluun syödä kunnolla ennen kuin menee nukkumaan. Ja kuitenkin ihan reipasta pakkasta luvannut ensi yöksi. Mä otin myöskin tollasen ihan perinteisen öljylyhdyn mukaan ja siihen vähän sitten lamppuöljyä, följyä ja se saa palaa siinä ja tuoda tunnelmaa. Ja mä uskoisin, että tästä saa kyllä aika kiva ilta ja sit just on kyllä tosi rennot fiilikset sen kanssa, että pääsee nyt rauhassa sitten tässä ihan taivasalla nukkumaan ja on kyllä superhyvä fiilis sen kautta. Ja varmasti mukava huomenaamu sitten heräillä. Ja mähän siirsin tätä nyt käytännössä ehkä 2-3 metriä siitä nukkumapaikasta sitten tähän puun juureen. Ja tässä pystyy sitten tarvittaessa vaikka nojaa tuohon puuhun, niin on kiva istuskella iltaa, kun tässä tosiaan kuitenkin sitä iltaa on edessä varmaan 6-7 tuntia äkkiä. Ja sen jälkeen saa pistää päätä tyynyyn. Ja nappasin tosiaan vielä fiksuna poikana muutaman kourallisen noit kuivia kepukoita taas mukaan, niin kuitenkin tiesi, että tässä menee lähemmäs sitä pimeän tuloa ennen kuin se leiri löytyy, niin on sit paljon mukavampi tuikata toi risukeitin tulee ja lähteä tästä sitten ympäristöstä etsiä kaikki tommosia pikku kepukoita siihen kuivateltavaksi. Ja nyt sitten ei muuta kuin rauhoitutaan hetken aikaa ja seuraavaksi sitten singahdetaan sopan valmistamiseen ja onkin sitten niin yksinkertainen soppa kuin voi vaan olla, mutta ei mitään väliä, kun hasan vähän jotain mausteista lientä koneeseen, niin sen avulla jaksaa hienosti taas sitten seuraavaan päivään.
Mä oon tässä nyt soppaa kiehutellut jonkun aikaa. Mä laitoin myös tän huivin, missä mulla oli ne ruuat sisällä, niin mä laitoin sen vähän suojaamaan itseäni. Tässä on nyt oikeastaan pitki alkuilta ja iltaa satanut lähinnä koko ajan. Toi on varmaan jotain sellaista vähän, kyllä mä uskoisin, että se varmaan on enemmän lunta, mitä jotain räntää, koska ei tää ehkä silleen kastele, mikä on kyllä ihan hyvä juttu. Ja soppaa ajattelin tossa ihan silleen pitkän kaavan kautta porisutella, kun ei mulla mikään ihan hirmu kova nälkä oo. Ja kuitenkin sit tosiaan, kyllähän tollanen lämmin ruoka, niin se on ihan järjetön mielialan kohottaja. Et nyt lähinnä just yritän vaan silleen tässä loikoilla puualla ja pitää vähän tätä huivia silleen, että ei nyt ihan hirveästi pääse kastumaan. Ja vähän jopa leikittelin semmoisen idean kanssa, että sitten kun menen nukkumaan, niin mä vaan otan tän villapaidan pois ja laitan sen tonne huiviin sisään ja teen siitä sitten tyynyn. Et kyllähän tää selkeästi huomaa, että kun on pelkä solualustan kanssa ja se on aika kovaa. Mä nukuin viime viikonloppu 2 yötä solualustan kanssa. Kyllä se sitten huomas sunnuntai, että vähän oli silleen, varsinkin kun lonkkiin sattuu, että jotenkin vaan kyllä sitä vaan silleen vähän kermakakko on, että aina pitäisi nukkua silleen vähän pehmeellä, että koitan nyt taas vähän karaista itseäni. Ja muutenkin silleen näppärä, kun mä tosi paljon tykkään solumuovialustalla nukkuu ja yleisestikin sitten viettää aikaa nuotiolla, kun ei sillä ole käytännössä mitään merkitystä, jos siihen nyt sattuu joku kipinä lentämään, niin eipä se siitä on moksiskaan, että ne on lähinnä semmosia kosmeettisia haittoja, mitä sitten siinä tulee, mut muuten aika kivaa oikeastaan. Tässä nyt ehkä pari tuntia ollut pimeätä, et aika rennoilla fiiliksillä ja pikkuhiljaa syöttelen keppejä ja kuivattelen tossa sitten seuraavia tollasia apat sormenpaksuja keppejä tossa risukeittimen ympärillä ja ihan leppo saa lauantai-illan viettoon ja tätähän piisaa vielä kyllä ihan reippaan puoleisesti, mut kyllä se koitetaan rauhoittua tähän iltaan ja jos toi soppa jossain vaiheessa valmistuisi, niin saadaan sitten vähän murua rinnalle ja sitä kautta mieliala vieläkin korkeammalle. Kyllä kelpaa. Alkaisi olemaan soppa valmis ja mä epäilen, että jollei muuta, niin ainakin varmasti hyvinkin suolainen meinaa. Tuli laitettu tollaista maustekastiket, mikä on oikeastaan vähän sama kuin soijakastike, jotka on lähtökohtaisesti tosi suolaisia. Sitten tuli heitetty suolaa, sitten tollanen kasvisliemi ja sitten vähän valkosipulimaustetta siihen kyytiin vielä. Mä uskon, että se on enemmän kuin hyvä ja tärkeintä on kuitenkin, että juurekset on sitten pehmenneet sopivasti ja tehdään koeponnistus tähän väliin. Ai hitto, maistuu hyvältä. Just tällainen sopiva suolainen, vaikka aika silleen sokkona heitin sitä tavaraa sinne, niin kyllä ne ainakin nyt maistuu valtavan hyvältä. Täällä on selkeästi tosi kylmä ja nyt kun tässä koko alkuillaan satanut oikeastaan vettä, niin huomaa sen, että nyt sit jotenkin kaipaa tollaista lämmikettä sit. Ja nyt sitten oikeastaan se, mikä tämmösen pitkä illan etuna on, niin tässä on kyllä aikaa vähän speksata tuota iltaa ja lähinnä sitä, että millaiseksi noi kelit meinaa muuttuu. Ja
tässähän ihan ehkä, mä en varmaan valehtele, jos mä sanoin, että 10 minuuttia sitten, niin toi sade vähän himmaantus ja tässä ei tällä hetkellä sada laisinkaan. Ja nyt sitten mä toivon, että se jaksaa tällaisena pitää sen huomiseen saakka meina. Jos on sellainen pakkasyö, että on tällainen samanlainen tyyni, ei sada, tää on sellainen nautinto, kyllä joka ikinen kerta nukkuu ulkona. Et tosiaan joskus ehkä 10 vuotta sitten tuli aika paljonkin nukuttu ihan vaan taivassa alla, että heitettiin pressu siihen alle silleen, sellainen makuualustan kokoinen vähän suojapressu ja makuualusta siihen päälle. Ja nyt tää mulla ei ole sitä ongelmaa, kun mulla on tosiaan solumuovialusta mukana, niin ei ole senkaan ressiä, mutta silloin just kun jos sattuu olemaan vaikka ilma-alusta, niin heitti vaan silleen, ettei se nyt vaan puhkee sit mihinkään maahan. Ja siinä vaan unta palloa yö yli ja on kyllä hyviä fiiliksiä sieltä. Ja nyt sit tosiaan muutenkin, niin kun nämä illat on niin älyttömän pitkiä, niin kyllä tässä jotenkin taas kesän jäljiltä, kun sitä kesällä sitä tulee mentyä vähän pää kolmantena ja alkana koko ajan joka paikkaan ja kun sitä valoa piisaa, niin voi ehtoolla mennä käymään vielä jossain vaikka vähän jokirannassa istumassa ja ottaa jonkun hyvä juoma siihen ja tehdä jotain, mitä ei oikeastaan talviaikaan juurikaan tule tehtyä. Kyllä huomaa, että valtavan paljon itsellä on aina oikeastaan tähän aikaan vuodesta on hirvittävä opetteleminen taas siihen, että nämä illat on niin pitkiä ja pimeitä ja täällä ei ihan oikeasti ole välttämättä mitään muuta tekemistä kuin vaan rauhoittua sen tulee äärellä. Ja monta kertaa sitä ihminen on äärettömän taitava romantisoimaan asioita, että kaikki kuulostaa yleensä paljon paremmalta, mitä ne ehkä todellisuudessa on. Ja huomaan sen itse, että nyt kun täällä varsinkin sitä on tietyllä tavalla taas odottanut koko syksy, ehkä kesänkin, että saa taas tulistella oikein pitkän kaavan kautta, mutta nyt kun tässäkin rupeaa 3 tuntia olemaan istunut jo, niin rupeaa huomaamaan, että väkisinkin rupeaa vähän uni tulemaan. Mutta sitten ei ihan viitti vielä mennä nukkumaan, koska sen tietää, että tässä on vielä kuitenkin 13-14 tuntia pimeät aikaa edessä, niin olisi se sitten vähän hankeet herätä joskus 3 aikaa yöllä ja ihmetellä maailmanmenoa sitten seuraavat 5 tuntia ennen kuin rupeaa vähänkään maailma valaistumaan. Ja mut silleen ihan superluottavainen hyvä fiilis, koska nyt sit tosiaan toi sade lakkas ja on tällainen kohtalaisen tyyni ja se on hieno nähdä, kun savu nousee suoraan tosta pöntöstä ylös, ei se pyöri missään, et on kyllä ihan huikea upeat kelit. Ja nyt ei muuta kuin sit soppaa koneeseen ja istutaan, ihmetellään iltaa ja koitetaan tosiaan rauhoittua ja ainakin toivon mukaan mä pystyn siihen ja mut sen ilta näyttää sit ja sit toivotaan, että huomenna aamu saadaan herätä kauniiseen sunnuntai-aamuun ja vaikkei se nyt kovin kauniskaan olisi, mut kunhan ei satais mitään alas, niin mä olisin kyllä erittäin ja enemmän kuin onnellinen siitä ja nyt ei muuta kuin jäädä istumaan iltaa ja nautitaan tästä talven tarjoamasta rauhoittumiskokemuksesta. Hyvää huomenta. Saatiinkin vähän lunta viime yön aikana ja mä heräsinkin varmaan joskus ehkä 2 aikaa yöllä siihen, kun oli oikeastaan semmonen parisentin kerros tullut lunta tohon makuupussin päälle. Ja no onneksi se makuupussi nyt oli sit
olisit pysynyt edes etäisesti kuivana siitä pinnasta, vaikkei sekään nyt niin paljon haittaa, että kyllähän siellä sisällä yllättävän hyvin lämpöä piti. Ja nyt sitten tosiaan jotenkin tuntuu, että noin viime viikon pari yötä ton ihan perus solumuovialustan kanssa, niin olen ehkä tehnyt sen, että jotenkin tämä meni ehkä vähän jouhevammin tämä yö. Että oli itse asiassa yllättävänkin hyvä nukku ja mulla ei oikeastaan missään vaiheessa tuntunut silleen, että olisi rupenut hitsaa paikat kiinni. Et totta kai ehkä myöskin se, että tässä kun ollaan syvemmällä metsässä, niin se maan pinta on tietenkin myös paljon pehmeämpää. Et jos ton nyt menisi johonkin rantakalliolle heittämään, niin voi olla, että siinä tulisi kyllä aika nopeasti sit koti-ikävä, mutta se, että ainakin nyt on kohtalaisen hyvät yöunet takana. Mä veikkaan, että mä ehkä kokonaisuudessaan nukuin jonkun 8 tuntia ehkä. Et mä siinä illalla chippasin tuohon notski viereen ehkä tunniksi. Mutta siinä sit oikeastaan heräilin varmaan joskus 10 korvilla. Et varmaan joskus 9 tai siinä tuli simahdettua ja sitten tein uudestaan tulet ja istuisin sit varmaan ehkä joku 1,5 tuntia vielä tuossa risukeittimen ääressä ja vaan nautiskelin elämästä ja siitä sit uudestaan unten maille ja siinä sit oli sitten ehkä joku 3 tuntia unta, niin sit mä heräsin siihen, kun sitä lunta tuli aika reippaasti ja nyt sit kiva herätä kyllä tällaiseen talviseen aamuun ja niin kuin eilen taisin sanoa, että tällainen ilman majoitet reissaaminen on kyllä hyvillä keleillä aivan huikea hieno kokemus joka kerta. Ja nyt sitten tosiaan, kyllä mä nyt lasken etäisesti vielä silleen hyviksi keleiksi, kunhan ei vaan mitään vettä ja myrskyä tuu. Ja yllättävän hyvin noi oksatkin pysyi tuossa puussa kiinni, niin ei ollut semmosestakaan sitten huolta, että sieltä mitään tippuisi yöaikaa. Ja nyt sitten oikeastaan seuraavana olisi vähän aamiaisen laittoa ja siitä sitten hetken kuluttua pistetään leiriä vähän purkuun ja se onkin mukava tälleen, kun menee ilman majoitet, niin ei ihan hirvittävän paljon sitä tavaraa ole matkassa. Et lähinnä vaan sit se makuubussi ja makuualusta ja ruoanlaittovälineet. Ja sitten saakin hetken kuluttua rupea jo unelmoimaan, miten mä ajattelin kyllä himas ottaa erittäin pitkän kuuman suihkun. Ja ehkä jos sitä kävisi jotain hyvää ruokaa vähän hakemassa. Et se on kyllä toi keskusta-asumisen hyviä puolia, kun siinä on tarjontaa vähän liiankin paljon noille hyvälle ruoalle, niin mä uskon, että saadaan kyllä tosi kiva sunnuntaipäivä sielläkin sitten vietettyä, mutta nyt mä ajattelin vielä muutaman 3 tuntia tässä mettässä telmiä touhuun ja hengitellä tätä raikasta keliä. Ei tällaisia näin tyyniä viikonloppu ihan liian paljon vuodessa ole. Ja vaikka sitten osuisikin tällaisia tyyniä kelejä, niin harvemmin ne kyllä viikonloppuun osuu. Että ne on sitten melkein arkena ja silloin ei sit ihan samalla tavalla pääsekään reissaamaan, mut oi että tosi hyvä fiilis jäi kyllä tästä reissusta ja täytyy kyllä talvella heittää toinen samanlainen jossain vaiheessa vielä, jos tulisi oikein tollanen tähtikirkas oikein korkeapaine viikonloppu, niin sit mennään ja nautitaan kylmistä keleistä ja nyt mä taas kiitän hirvittävän paljon, että oot jaksanut tämän videon katsoa tänne saakka ja kiitos paljon taas kaikista kommenteista ja peukuista ja niitten siivittämänä taas ollut siisti lähteä tätäkin videoa kuvaamaan. Ja nyt ei muuta kuin aamiaisen laittoon ja nautiskellaan hetken aikaa tulilla vielä.